Hei, olen Helena Sihmonen, 56-vuotias, 4 lapsen äiti ja Amanda Neinin mummo. Ja olen työskennellyt tarjoilijana ja vuonna 2020 maaliskuussa korona vei työpaikkani alta. Päätin hakeutua kouluttautumaan lisää, koska olin entuudestaan tarjoilija ja kaipasin tätä moniosaajan titteliä. Ja huomasin onnekseni, siellä oli matkailualan perustutkinnon vastaanottovirkailijan koulutus haussa. Ja hain sinne ja onnekseni pääsin. Nykypäivänä tämä maailma on mahtava paikka olla, koska meille kaikille, jopa meille yli 50-vuotiaille, on vielä mahdollisuus vaihtaa vaikka alaa, kouluttautua lisään, koska esimerkiksi osa tarjoaa monipuolisesti ja meille kaikille opiskelumahdollisuudet. Tsemppiä, ei muuta kuin rohkeasti kokeilemaan hakemaan jotain uutta. Osao. Kaikki on mahdollista.